toisen maihin siinä, niin mulla aukesi silmäkulma melko syvältä, että niin kun, aina kun mennään tuosta niin kulmakarvojen alapuolelle, niin sitten kun se menee lähelle silmää, niin se muuttuu vähän vaarallisemmaksi ja keskeytetään helpommin. Niin siihen aikaan, kun se aukesi 3 senttiä, niin pysäytettiin ja sieltä tuli lääkäri ja teippasi sun pää ympäri ja silmäkulma umpeen. Ja sit sä otat matsia, kun sulla on toinen silmä teipattu umpeen ja sit jatkettiin. Ajattelen, miten niinku tavallaan hullua toikin on, koska mitä sitten kun sulla on toinen, saat sen lisää teippiä, lopuksi saat semmonen muumio, mikä mulla on käynyt tommonen kanssa, muistat sä semmonen kuin Kapulainen, semmonen aika parskis kunnossa oleva judoka. Joo. Mä muistan, me ollaan otettu noissa lukkopaini- ja brassijutsu-matseissa varmaan joku 9 kertaa yhteen. Joo. Se on aina mulle hävinnyt, mutta meillä oli kerran tosi lähellä, että mulla aukesi kanssa silmäkulma. Ja mä näen Kapulaisen, että nyt se joutuu luovuttamaan ja mut kanssa teipattiin. Mä sanoin, että laittakaa silmä ihan täyteen vaseliiniin, että se ei kerkeä niinku vuotaa. Ja sitten mä sanoin, että yksilmäisenä siinä touhusin.